Nyt mennään yhden minun suosikkitopikin pariin, eli konfliktien ratkaisemiseen. Tämä on niin mukava, että tätä rakastaa kaikki, ja tämän kanssa saa verenpainekin nousemaan. Yksi haaste mulla on, miten me saa järjestettyä silloin, kun me työskentelee yksin, niin konflikteja. Se on itse asiassa aika helppoa. Mulla on nyt kaksi lokaalirepositoria sitä samasta projektista. Toinen repostori mulla on sitä desktop-klienttia varten, ja toinen repostori on mulla sitä Git Bash-klienttia varten. Me tuun tekemään nyt sillä lailla, että me sen desktop-klientin repostorista muutan manual-tekstin sisältöä ja kommitoin sen ja pussaan serverille. Sen jälkeen me menen sen Git Bash-repostorin luokse ja siellä lähden muokkaamaan samaa tiedostoa, teen siihen muutoksia, lähden kommitoimaan sen ja lähden pussaamaan sen kanssa sinne serverille. Siinä vaiheessa pitäisi olla konflikti. Miksi siinä tulee konflikti? Niin käytännössä tuo meidän versiohallintajärjestelmä ei voi tunnistaa siitä, että kumpi niistä on oikea, koska meillä on kahdessa paikkaa muutettu samaa tiedostoa käytännössä yhtäaikaiseksi. Ja meidän pitää manuaalisesti lähteä ratkaisemaan se konflikti, kertoa kumpi versio niistä on oikea. Ja sitten tehdään toisinpäin tämä, eli tehdäänkin passilla eka ne muutokset ja lähdetään desktop-klientilla ratkaisemaan niitä ongelmia. Ja nämä konfliktit on semmoinen asia, että näitä ei voi välttää. Heti kun lähdetään tekemään projektia kaverin kanssa, niin varmasti tulee konflikteja, koska pakostakin lähtee muokkaamaan niitä samoja tiedostoja. Aika hyvin tuo versiohallinta osaa itsekin ratkaista ne konfliktit, varsinkin silloin kun on kyseessä ASCII-tiedosto. Esimerkiksi joku kooditiedosto, mihin kaksi devaajaa on tehnyt yhtä aikaa muutoksia, mutta pikkusen eri paikkaa. Mutta sitten jos meillä on binääritiedosto kyseessä, niin silloin tuo merkityökalu ei pysty ratkaisemaan, että mikä on se oikea versio, eikä me pystytä itsekään sitä ratkaisemaan, vaan silloin meidän pitää tehdä päätös, että kumman versio otetaan käyttöön. Mutta lähdetäänpä järjestämään konflikti. Meillä on ensimmäisenä muokkaanut tuon manual-tiedosto, joka mulla on siinä minun repostorissa, mikä on kiinni siinä desktop-klientissa. Laitetaan tänne hello, hello, world, teksti. Sen jälkeen kommitoidaan tuo meidän desktop-klientilla ja pussataan sinne serverille. Kommitoidaan, pussataan. Nyt meillä on ne muutokset siellä remote-repostorissa. Mennään tänne toiseen lokaalirepostoriin, ja tämä repostori on se, mitä me käytän sen Gitbash-klientin kautta. Me lähden muokkaamaan taas tätä manual-tiedostoa. Ja kirjoitetaan tänne hei hei maailma ja tallennetaan. Mennään nyt sinne terminaalipohjaiselle työkalulle ja lähdetään katsomaan, mitä siellä tapahtuu. Kurkataan eka git status-tekstillä, että täällä näkyy se, että me ollaan muokattu sitä manual-tekstiä. Sen jälkeen lähdetään kommitoimaan tämä muutos. Laitetaan kommentti. Kommitointi tehty. Sen jälkeen lähdetään pushaamaan nämä muutokset sinne serverille. Nyt meille tuli ensimmäinen virhe täältä. Eli meillä ei käytännössä tuo meidän lokaali repository ole nyt synkässä sen remote repositorin kanssa. Eli ensimmäinen asia, mikä mun pitää tehdä, niin mun pitää käydä pullaamassa ne muutokset siltä remote repositorilta tähän minun lokaalille repositorille. Eli git pull. Sitten mulla tuli täältä ilmoitus, eli täällä on tullut konflikti, merkekonflikti in manual.txt-tiedostossa. Ja sitä ei pystynyt automaattisesti merkittämään, koska siellä on jotakin semmoista, mitä tuo kone ei pysty ratkaisemaan. Katsotaanpa Git-statuksella, miltä tämä nyt näyttää. Eli tuossa manual.txt on joku virhe. Me tuun Visual Studio Codella merkittään tämän virheen manuaalisti, eli ratkaisemaan tämän konfliktin. Käynnistäänpä Visual Studio Code. Mulla klientti crashasi ja joudun käynnistää uudelleen, mutta tehdäänpä uudelleen. Käynnistäänpä tuo kode. Täällä Visual Studio Codeessa meidän on helppo lähteä tätä konfliktia ratkaisemaan. Eli täällä näkyy ylhäällä tällä headissä käytännössä se minun muutos, mitä mä olin tehnyt siihen tiedostoon, ja jäljempänä näkyy se, mitä sitä serverit on tulossa. Me voin täältä helposti valita, jos tilanne on semmoinen, niin että otetaan tämä Accept Current Changes, joka tekee sen, että minun muutokset hyväksytään. Tai ottaa täältä Accept Incoming Changes, joka tarkoittaa sitä, että ne serverit tulevat muutokset on oikeita. Tai voin hyväksyä molemmat muutokset. Sitten meillä voi olla monimutkaisempiakin tilanteita, ja niitä ei välttämättä pysty tuollain ratkaisemaan, vaan siellä voi olla useassa kohtaa muutoksia, ja osa niistä kaverin tekemistä muutoksista on semmoisia, mitä halutaan piettää, ja osa niistä meidän tekemistä muutoksista on semmoisia, mitä halutaan piettää. Niin silloin joudutaan lähteen täältä ihan rivi kerrallaan valitteen, mitä muutoksia me otetaan. Tai sitten voidaan tätä Resolve in Merge Editorin kautta lähteä valittamaan aina, että mikä rivi me hyväksytään.
Eli otetaan vaikka tuolta tuo rivi, joka hyväksytään, ja tuolta tuo minun rivi, joka hyväksytään. Ja laitetaan kompleten merkki. Eli nyt tehtiin sillä, että nuo molemmat muutokset hyväksyttiin sinne. Siellä on nyt englanniksi ja suomeksi. Ja kun ollaan valmiina tuon konfliktin ratkaisun kanssa, niin voidaan painaa tätä raksiruutuun ja lähteä eteenpäin. Nyt jos lähdetään katsomaan Git-statuksella, nyt nähdään, että tuo manual-teksti on muuttunut ja siellä ei ole enää mitään konflikteja, eli konflikti on ratkaistu, mutta meillä on vielä tämä merkaus kesken, eli meidän pitää kommitoida tämä. Eli laitan tänne git commit. Noin. Katsotaanpa, mikä meidän Git-status on tällä hetkellä. Eli nyt meillä pitäisi olla kaikki ok, ja nyt me voidaan lähteä pushaamaan ne muutokset sinne serverille. Ja mitä tämä käytännössä tarkoitti, niin nyt meillä siellä serverillä on nämä meidän muutokset laitettuna kondikseen. Eli siellä näkyy semmoinen txt-faili, missä on se hello world ja hei hei maailma tekstit. Tehdään seuraavaksi niin, että päästään tuolla UI-editorinkin puolella näkemään, miten tuo konflikti ratkaistaan, niin me käyn muuttamassa täältä vastaavasti nyt tämän minun Bash-klientin repostorista tekstin ja kommitoin sen ja pussaan sen serverille ja käydään sitten muuttaa sieltä desktop-clientin puolella olevaa manual-tiedostoa ja lähdetään sitä pussaamaan sen serverille ja toivotaan, että saadaan taas konflikti aikaan. Nyt meillä on muutos tehty sinne, käydään vielä kommitoimassa ja pussaamassa se serverille. Meillä on nyt pussattu muutokset serverille ja lähdetään aiheuttamaan konflikti. Eli mennään tätä manual-tekstiä muokkaamaan, ja tämä on nyt se desktopin repositoryssä. Laitetaan tänne nyt teksti hei maailma. Ja toivotaan, että saadaan konflikti aikaa. Eli mennään tuonne desktop-clientin puolelle, kommitoidaan muutos, pussataan se serverille, ja tässä vaiheessa meille tulee ilmoitus, että tämä klientin repository ei vastaa sitä meidän remote-repositoria, enkä vaan hakkea sitä remote-repositorista ne muutokset. Eli fetchataan eka ja pullataan, ja tässä vaiheessa meille tuli konflikti. Ja nyt me voidaan lähteä täällä puolelle ratkaisemaan tätä konfliktia, eli tuolla manual.txt tiedostetaan tuo konflikti, ja voidaan aukaista tuolla Visual Studio Codella se konfliktin ratkaisutyökalu. Ja pelaa ihan samalla lailla kuin pelasi äskenkin, eli voidaan valita täältä esimerkiksi, että nämä nykyiset muutokset on oikeat, ja me halutaan, että siellä lukee tuo hei maailma. Sammutetaan editori, continue merke, ja nyt meillä on ratkaistu se konflikti ja voidaan pussata serverille ne meidän muutokset. Eihän tämä vaikealta tuntunut, mutta sitten kun meillä on useita tiedostoja ja niitä tiedostajia on paljon ja siellä on paljon muutoksia, niin näiden konfliktien ratkaiseminen on todella haastavaa. Ja aina kun me ratkaistaan joku konflikti, niin meidän pitää olla varmoja, että sen konfliktin ratkaisun jälkeen esimerkiksi se meidän ohjelmakoodi vielä kääntyy ja toimii niin kuin pitääkin.